Tervehdykset kaikille ja tervetuloa takaisin Pokemon Leaf Greenin Nuzlocke runin pariin. Viimeksi aloiteltiin erityisen hitaasti, mutta eiköhän me tänään ruveta hissukseen tahtia kiristämään. Aloitettiin tosiaan Bulbasaurilla ja napattiin tuosta levelin 3 Rattatakin matkan varrella tänne päin. Olen erittäin iloinen, ettei feilattu sentään heti ensimmäisen jakso, mutta riski on olemassa joka ikinen kerta, kun mä rupeen eteenpäin liikkumaan. Tuotas noin. Sitten semmonen asia mulla yleensä on näitten Pokemonin kanssa ollut, että mulla on hirveesti ylimääräistä rahaa aina. Mutta mä veikkaan, että tällä kertaa ei semmoista ongelmaa tule, sillä mä tuun varmaan aika tehokkaasti näitä rahoja käyttäen ihan näihin potioneihin ja antidotejakin otan tuosta ihan varmuuden vuoksi, kun päästään pikkuhiljaa tuonne Viridian Forestin puolelle. Ja nyt varmaan joku ainakin siellä kyselee ja miettii, että mitenkäs näitten itemeitten kanssa, että onko miettinyt etukäteen, miten ajattelit niiden kanssa tehdä. Niin. Mä en rajoita nyt tällä kertaa itemeitten käyttöä millään tavalla. Ihan sen takia, koska sääntö numero 5 on jo erityisen ilkeä muuteskin. Hetkinen, joudunkos mä tätä katto? Joudun varmaan. No, saipa hyvää selitysaikaa. Niin. Sääntö numero 5 on jo ihan tarpeeksi haastetta tälle kertaa. Tää on tosiaan ihan ensimmäinen kerta, kun mä ylipäätänsä Nuzlocke-runia yritän pelata. Saatika sitten ruveta tämmöstä isompaa projektia nauhoittelemaan, niin en rajoita nyt niitten itemettin käyttöä tällä kertaa millään tavalla. Eiköhän tästä jo ihan tarpeeksi haastetta muutenkin saada irti. Joo, olisi erittäin hyödyllistä. Teach TV:kin vielä. Hetkinen, muistinko mä hiilata meidän Pokemonit eilisen puolella? Muistihan minä. Nyt tehdään sillain, käydään Root. Ei hetkinen, onks tää sama? Oliks toi äskönen ykkönen, mistä me tultiin? Nyt menee monta kallisarvosta sekuntia hukkaan, kun mä muistan näitä ulkoa. Onks mulla karttaa muuten ollenkaan? Saankohan sen kartan muuten sieltä? Sieltä. Sattiksen siskolta. Root 1 on tämä näin, joo. Elikkä kokeillaan, mitä me Root 2 nyt saatais. Ja sen verran muistivirkistystä, mitä sä nyt sanoo, tosiaan ensimmäistä saadaan yrittää napata, mikä tulee. Jos se feinttaa, niin se on sitten menetetty tapaus, mutta jos täältä nyt sattuu toinen rattata tulee, niin mä annan itselleni 2 uusinta yritystä sitten napata jotain muuta. Ja sieltähän tulee justi rattata, jotenka ei me tätä napata. Hyvät expat siitä sitten, jos ei mitään muuta. Mä en tosiaan ole pelannut Leaf Greenia pitkään aikaan ja muutenkaan en oo pelannut niin monta kertaa, että mä ihan ulkoa muistaisin, mistä Rootilta tulee mitäkin vastaan. Jotkut Chakakonroit ja muut pistää ne prosentitkin ylös, mutta en jaksa ruveta niin paljon editoimaan. Siinä meni tosiaan meidän toinen chanssi saada täältä jotakin rattata jälleen kerran, jotenka vielä yksi ylimääräinen yritys sitten napata täältä jotakin. Tekee sen verran tuo rattata meihin jo vahinko, että käyn kyllä saman tien tässä välissä sitten Pokemon Centerin puolella hiilaamassa. Rupee muuten jännittää ihan liikaa. Sääntö numero 5:sta myös sen verran tarkennusta. Se koskee nyt sitten ihan pelkästään vain noita saalimestareita. Sen takia, että tää vaatis muuten aivan liian paljon valmistautumista, kun mä rupeen joka ikisen rival encounterin pitämään ylhäällä, että hellevuuta sen eteen ja sit pitäis ruveta miettimään noita Giovannin kanssa tulevia matseja, että lasketaanko nekin sitten siihen ja sitten on jotain pienemmän profiilin muitakin matseja, mitä tietysti tulee vastaan, niin ei pidetä sen takia hirveätä listaa kaikesta ruveta hiuksia halkomaan, vaan pidetään kiinni siitä, että kuhan ei salimestareiden kanssa mennä ylitse. Siinäkin sen verran sitten joustoa, että jos vaikka esimerkiksi kesken
kesken salimestarimatsin, niin Pokemoni menee yhdellä levelillä ylitte siinä niin kesken kaiken, niin en mä nyt siitäkään rupea sen enempää pulttia vetämään. Ja sen verran meni hiljaisen puolelle, että pitsiähän se sieltä tuli. Heitetään se lead seed sinne pohjalle ja sitten ruvetaan viskoon palloja saman tien. Mä pelottaa, että tackle voi tehdä jo 6 levelin erolla sen verran vahinkoa, että rupee heikompaa hirvittämään. Mielelläni kaikki täältä ottaisi mitä vastaan tulee. Pidetään haata pohjassa, jos se nostaisi chanceja siihen, mitenkä pitsiä saa. Tän kanssa oli kyllä muksuna aina kaikilla eri teoriat, että mitenkä varmasti saa napattua Pokemoni, että pitikö pitää A-ta pohjassa vai B-ta pohjassa, ehkä molempia. Jotkut rämpytti sillä aina joka kerta, kun tuo tekee tuolla niinku, että 1, 2, 3. Ei se toiminut nyttenkään, joten eiköhän se ole pelkkää taikauskoa vaan ja ei ruveta tuon kanssa sen enempää kikkailemaan. En mä uskalla sitä taklea käyttää millä. Tän pokepalloja vaan lisää. Mä kyllä mielellään sitä kaikkia 10 tähän levelin 2 pitchiin viittis tuhlata, mutta jos niiksen on, niin sitten on. Tietysti me voitais Farmer Popi sinne heittää sisään, mutta mä uskallan. Mä rupean jo kakkosvideon puolella varmistelemaan tätä hommaa. Tarvittais tosiaan sitten kyllä fyffejä jostakin pikkuhiljaa, jos me tähän ruvetaan kaikki 10 palloa tuhlaamaan. Ei se jää. On se sitkee. Sitkee niillekin. Okei, nyt mä rupean miettimään niin ehkä se yhden takle olisi sinne sisään voinut iskeä, mutta ei sitä kyllä tässä vaiheessa enää rupea tekemään. Mutta rupeahan pikkuhiljaa jäämään kiinni nyt sitten. Noni, kiitos. En tiedä tosiaan noita prosentteja, mitenkä noissa on, että mitenkä ne jää kiinni, mutta mielellähän sitä tosiaan aina mahdollisimman pienessä heltissä pitäisi. Nyt on järjestäen ensimmäiset Pokemonit nimetty näiksi sankareiksi, jotka tuolla pääkaupunkiseudun suunnalla asustelee, niin siksipä nimetään jatkumon takia tämä pitsi Tereoniksi. Tereonkin on kovasti tankannut jo, hiilannut, ripsittänyt jo kaikkia jänskää tehnyt. Saat nyt siitä hyvästä pitsin itsellesi oman nimiseksi. Toivottavasti oot tyytyväinen. 3 Pokemonit, hyvä. Sitten seuraavaksi lähdetään tonne lännen suuntaan. Sieltä löytyy myös se root, onko se nyt se 22. Yritetään sieltäkin vielä jotain pyydystää. Mutta. Pitäisköhän mun ensiksi ihan varmuuden vuoksi pari leveliä napata Farmerille ja Tereonillekin. Tähän mä kuljen nyt eestakaasi. Mene ulos sieltä. Noin, siitä vasemmalle. Hyvä. Hissukseen rupee tämäkin sujumaan. Joo. Ensimmäinen minilevutustuokio tähän väliin. Mä hommaan Terelle ja Farmerille muutaman levelin. Lähetään sitten tonne lännen suunta. No niin, nyt pieni erittäin lyhyt grindaussessio hoidettu. Ihan muutama leveli nappasin Terelle ja Farmerille. Saatiin ne leveli 5 ihan näin mukavuussyistä, että ne sitten yhdestä kritistä saman tien putoa. En rupea nyt tietysti ihan mahdottomasti levuttelemaan, ettei mene jännitysmomentti pilalle, mutta pikkusen kuitenkin. Niin, oliks tää nyt se Route 22? Taas mä unohin katsoa, mitä se tossa äsken sanoi. Joo, se pääsee. Jotenka täältä yritetään sitten vielä yhtä Pokemonia. Toivon hartaasti, että Manki tulisi täältä, mutta ei se välttämättä. Mainiota. Erittäin mainiota. Elikkäs isketäänpä se lead seed sinne. Nyt mulla on luottoa sen verran, että
sä maankin kestät pikkusen enemmän rankasuakin, niin mä voin muutaman taklein sinne varmaan sisään lätkästä. Niin, että taas minkälaista vahinkoa keksi tekee. No, sehän oli jo ihan kivasti yhdellä. Voidaan tästä eteenpäin varmaan ruveta pokepalloja heittää, varsinkin siellä tuohon liitsiili pohjalla pyörii. Ei se ihan hirveästi enempää kestäisikään, ja meillä on kuin 5 vuoroa, jos yrittääkään enää. Sitten loppuu pokepallot ja rahatkin kesken. Ei ollut vielä siitä. Liitsiili tikkaa sieltä vähän sen, meneekö jo punaisen puolelle helvet. Ei ihan, mutta seuraavalla taita. Kyllä mulla luotto, että sä kiinni jäät. Eip. Oho! Sehän iskee. Koita kunkis kestää vielä. Okei, sinä montaa mahdollisuutta enää tuota saada kiinni. No, ei se maailman loppu oo, jos ei saa, mutta kivahan se nyt olis. 2, 3. Yes. Manki. Ei tämmösiä vastaavanlaisia pokemonia pitkään aikaan tulee, jotenka erittäin tyytyväinen, että napattiin tämä. Okei, tullaanpas nimeämispolitiikassa nyt sitten vaikka pikkuhiljaa takaisin päin. Ja mietin kahdesta vaihtoehdosta, että kumpi on vähemmän vihan, jos mä pistän Mankin nimeksi, mutta tehdäänpäs nyt sillä tavalla, että Mankista tulee Kordolla. Meillähän rupee varsin hyvältä tää homma näyttää. Meillä on jokaiselta ruutilta nyt mahdollisuuksien mukaan napattu jo ainakin yhdet Pokemonit. Pahoin pelkää, että joistakin näistä varmaan joudutaan väkisinkin vielä jossakin vaiheessa luopumaan, mutta se on sitten se ajan murheita. Nopsoparannus tähän väliin. Minkäs levelinen se Manki oli? Oliko 4? Se on vähän low, mutta semmoista se on. 5 se olisi. No, sehän on kaikki sitten kivasti linjassa. Otetaanpas farmeri sinne vaikka liidaamaan vaihteeksi. Mennään lisää tänne tosiaan lännen suuntaan. Seuraava rival encounteri luvassa. Katsotaan, onko se sattis sieltä viime kerrasta oppinut mitään. Onnistuuko se haastamaan? Tähän siis tunnetusti tämä reitti johtaa suoraan tuonne Indigo-liigan suuntaan. Ei päästä sinne sen pisemmälle, mutta täällä on vaihtoehtoinen matsi sitten tosiaan rivalia vastaan, jolla on sit starterin lisäksi muistaakseni joku muukin Pokemon. Jeps, oliko sillä pitsi sulla oli? Okei. 9-levelinen. Oh-oh. Nyt en ollut kyllä yhtään valmistautunut tähän hommaan. Tuota noin. Sä et farmeri kyllä nyt tai taklella ihan hirveästi vahinkoa saada aikaiseksi, että jos sä yhden tailwhipin saisit sisään, niin se olisi ihan voiton puolella. Okei. Sitten Keks, kiitos sieltä tilalle. Ei haittaa tuo sääntöjättäkijää niin paljon, paitsi tietysti jos sä sitä uudestaan rupeat viskomaan. Mä kovin mielelläni haluaisin Leechidin sinne pohjalle. Hyvä. Nyt kun et ihan mahdottomasti sitä sändättäkkiä enää spämmäis, mun täytyy kyllä nyt keksiä luottaa hyvin pitkälti tässä matsissa mun... No onneksi meillä niitä potioneita sieltä vielä jonkin verran löytyy. Tuo sändättäkki on kyllä aivan hirvittävä liike. Kun kaikki tietysti jo tunnetusti sen tietää. Ei sieltä tuu yhtään mitään. Pelkkä Leechidi vaan sieltä vikkailee. Ei päästä tuosta akkurasi-miinuksestakaan millään tavalla nyt sitten eroon. Noniin. Täältä me tullaan, huhhuh. Krittiä paukku. Mitähän se Charmanderi sitten, onko se kans 9 vai onko se 10? Kyllä se sieltä yhden taklen saa vielä sisään, huhhuh.
sydänlyö. Tämähän on melkein jo hirveämpää kuin tuo simputtajalle muuttaminen Diablossa. Joo, nytten turvaudutaan Mälsin taktiikoihin ja heitetään potion kekselle sisään. Mä en todellakaan halua starterista, niin tässä vaiheessa luopua. No osaat säkin näköjään jotain missata. Hyvä sekin. Riittikö se? Jääkö sulla vielä sinne heltti? Ei jää. Hyvä, hyvä. Farmerille vähän sieltä hyvät expat. Tuossa Charmanderi tulossa seuraavaksi. Mä koitan, mitenkä sattis tykkää maistaa omaa lääkettäänsä ja koitan Tereellä saada Charmanderille yhden sääntättäkin sisään. Sikäli mikäli se ei, no, ei se vielä. Vielä Tereonia pudota, jos se teki 6 vahinkoa, niin eikö se kritti tee tuplasti enemmän, eli se kyllä yhden kritin kestäisi. Hyvä, hyvä. Toivottavasti sillä ei Emberia ole vielä. Muuten tässä tapahtuu hirveitä asioita. Siitä huolimatta, kuki sisään takaisin. Scratchia sieltä. 9 krittaa. Lead seedia nyt sitten. Hyvä, että se menee sisään. Onkaan se Emberi... Niin no, se on se Emberi varmaan 10 kautta myöhemmässä vaiheessa, koska me ollaan samassa levelissä eikä keksilläkään vielä ole tota... hetkinen, kumpi se tulee, Vine Whippi vai Razor Leafi? Varmaan Vine Whippi. Tää meni tosiaan heti alkumetreistä jännäksi tai mäkin pelaan, mutta se on hyvä asia vaan. Sehän tän Nuzlocke haasteen tarkoitus onkin. Vähän huolettomasti kieltämättä tuli viiskattua noita pokepalloja, joten meillä ei tuo rahatilanne mitenkään erityisen hyvä ole. Hyvä, eiköhän se, jos nyt vaan yksi tackle saadaan sisään, eiköhän me tämä hoideta kotiin. Kyllä vain. Siitä sait sattis toisen kerran. Kekselle levu, Tereille levu, elämähymyille ja vain vippiä se sieltä tulee. Joo, me oltais kyllä oltu tosi suurissa ongelmissa, jos tuolla sattiksen Charmanderilaisen Emberi ollut tässä vaiheessa. Koska mä en oikein tässä tapauksessa nyt luota meidän muuhun partiin vielä, että ne hirveen montaa hittiä pystyis tankkaamaan. Ei tarvi tuota routeen mennä tosiaan sen enempää. Koska ollaan sieltä Pokemonina pattu ja ei päästä sinne Indigoliikaan sen pisemmälle. Mutta eiköhän ruveta tämä video tällä kertaa lopettelemaan. Ensi kerralla vuorossa Viridian Forestin. Koitetaan selvitä näillä kaikilla 4 sankarilla läpi asti ja ehkä me sieltä onnistutaan jotain nappaamaankin. Kuka tietää, mutta Pokepallo on meillä enää mahdollista siihen käyttöön 2. Jos meillä rahaa on, se näkyy täältä. Saatiinko me... No saatiin me nyt vähän sen, mutta... Paljon yksi... Tää kävi, jos paljon yksi pokepallo maksaa. Siinä mielessä noihin pokepalloihin nyt ei kuitenkaan ihan äärettömiä rahoja tuu menemään, koska... Niitä hetkiä, kun me päästään Nuzlockessa pokepalloja heittämään, niin niitä ei nyt ihan mahdottomasti kuitenkaan ole tulossa. Ostetaan se yksi sieltä varmuuden vuoksi. Meillä on siis 3 yritystä saada Viridian Forestista joku Pokemoni kiinni. Hyvä. Turvallisesti ollaan 2 jaksoa selvitty ilman takaiskuja. Toivottavasti tämä systeemi pitää vielä ainakin muutaman jakson verran. Voi... No joo, osaa lausettakaan enää muodostella. Se on siis hyvä merkki. Tämä video lopetella tähän näin. Ensi kerralla tosiaan Viridian Forest ja sen pelottavat musiikit. Siihen asti näkemisiin.